Moi. Terve. Mitäs kuuluu? Onks kova olo? Minä olen Wargreimo ja... Ajattelin vain kertoa, että minä lähden tästä nyt kuulkaa sotimaan. Minun kesyttäjäni kanssa. Me lähdetään sotimaan, niin. Kovia sotaa poikia. Niin. Se on semmonen homma, että mikä se homman nimi on? Niin se on semmonen homma, että Minä olen Wargreimon. No, minä sanoin sen jo. Niin. Semmonen homma, että... Se on semmonen homma, että kun sitä lähdetään sotimaan, niin sitä yleensä ollaan silloin Wargreimoneita, eikö ollakin? Joten... niin jospa sitten tuossa noin... Vähän aktiivisemmin alkaa tulemaan taas videoita sitten tuossa ensi vuoden puolella, heti siinä alkupuolella siinä joskus sitten, joo. Jatkaa ihan sekaisin, Onko se kännissä, hä? Onko se kännissä? Oot kännissä. Joo, se on semmonen homma tosiaan, että... Koittakaahan pärjäällä ja älkää piereskelkö. Piereskely on ruma tapa. Mut joo. Ei pitäisi muuta. Hyvästi. Tämä Wargreimo lähtee. Yeah! Apua. Moi. Mun silmäni kiiltää. Tiesitkö, että mä oon oikeestikin Wargreimo? Minä oon ihan elossa. Sä ehkä luulet, että toi sakeli Rimpula yrittää dupata minua tai jotakin, ja se ei viitti näyttää rumaa pärstäänsä nyt tällä hetkellä, koska se hiukset on lähtenyt ihan huisiin hitte ja siinä ei oo partaa eikä mitään, niin te varmasti luulette, että minä olen sen vuoksi tässä, mutta ei. Minä olen oikeastikin Wargreimo. Rimpulla on nyt hyvää matkaa menossa kohti Persereikää. Okei, eikä ole. Okei, joo. Noniin. Mut joo, tosissaan, joo. Kiitos ja moro. Nähdäänpä sitten joskus vuonna pottuun. Hyvästi.